Otin vähän tiikeriä kimppuun. Tuohon pikkasen katvealueella sen verran näyttöruutua ja muuta vastassa, mutta Salo tulee sieltä laitaa pitkin ylöspäin ja hän saa siihen maali edustalle ja Laitinen pistää sitä pienet peippailut ja löytää pallon mentävän reijän ja näin reikäpallo ensimmäisen kerran Salpon verkossa. Joka pallo pomppii siinä. Sokka. Katso, lähteekö itse eilen ja he vaan pudottaa siihen Laaksoselle taakse. Sieltä tulee Lehtoniemi ja sieltä tärähtää. Hienosti siitä Sokka siirtää taaksepäin Laaksoselle. Laaksonen viereen ja Lehtoniemi tulee sieltä vauhdista ja niin kuin tiedetään Lehtoniemellä on äärimmäisen tarkka ja kova veto. Ja jatketaan. Tervonen lähtee itse laukumaan ja kaukaa tuolta keskivivalta lähtee laukaus ja ilkeä korkuisena tietysti leijailee tuonne maalille, tulee sieltä Salo siirtää siihen laitaan Iskanius ja Iskaniuksen laukaus löytää tiensä verkkoon sieltä 7 sekuntia jää tuota ensimmäistä tai täällä digitaalit näyttävät ensimmäistä tähän maali tuli ja sieltä sama tie sitten siinä laidassa pääsee Koivisto palloon käsiksi ja Lahti, Tomi Lahti, Lehtoniemi, Jani Lehtoniemi ja Lehtoniemi laukaus suoraan siihen Kokliuskeniin pavohkeeseen ja sitten uudessa pallossa Lehtoniemi hereillä ja pälläyttää pallon sinne yläkulmaan. Ensimmäinen veto kajahtaa siihen tosiaan siihen Kokliuskenin pohkeeseen ja jää siitä sitten pyörimään siihen virustaan. Lehtoniemi on siinä tarkalla silmällä heti ja näin pallo sinne yläkulmaan. Nurmi laittaa jarrut kiinni ja muuttaa suuntaan ja lähtee laukumaan. Laukoo siitä vielä ja siihen tulee sitten Nurmen laukaus päin Nykäsen rintaa ja siitä pallo jää pomppimaan siihen maali edustalle. Ja kuitenkin Arola ja näin Lahti sieltä ja Lahden. Lahti vetää siitä. En tiedä muuttaako suuntaa jostain, ottaako joku kimmokkeen matkalla, mutta joka tapauksessa pallo verkkoon 5-3.